Ensimmäisen pelin mä kävin katsomassa jo tekojäällä. Nyt oikeastaan silloin vielä ollut fani. Se oli 7.7. tammikuussa. Jyp Sapko ja Jyp voitti, oliko se nyt 5-2. Jyväskylähän oli siihen aikaan pesäpallokaupunki. Että siihen aikaan oli enemmän oikeastaan kirifani. Oikeastaan siihen asti, kunnes Jyväskylään tuli jäähalli. Että sitä oli kiva käydä katsomassa. Fanikulttuuri oikeastaan alkoi siitä, että niin kun noustiin liikaa ja tuli tämä rumpuryhmä. Se oli joka kerta niin halli melkein, käytännössä loppuun myytiin ja tunnelma oli aivan uskomaton. Jypin merkitys, se nyt on melkein voi sanoa, että se on uskonto mulle. Sen jälkeen kun jäähalli on Jyväskylään tullut, multa on jäänyt 2 peliä näkemättä. Nämä kaikki Jypin mestaruudet ollut paikan päällä katsomassa. Se on aiheuttanut semmoisia jäähallin kattoon pomppaamiskohtauksia. Se on aika uskomaton tunne, kun siinä 350 ihmistä pomppaa kohti jäähallin kattoa samalla hetkellä. Ensin Jyväskylässä ei ollut mun alkuaikana kuin luonnonjäät ja siitä sitten ensimmäinen porras eteenpäin oli tekojään tuleminen. Joskus 70-luvun alussa, oli se 71. Sitten meillä valmentajien vaihtumisen myötä sanoisin, että Erkka Westerlund, kun tuli Jyväskylään, niin sitten sitä rupesi tulemaan niin kuin kilpaurheilua pikkuhiljaa. Ja samalla sitten Jyväskylään suunniteltiin jäähallia ja tämän jäähallin myötähän meille sitten aukeni edes mahdollisuus nousta sarjaporrasta ylöspäin, mikä silloin alkuaikana sillä luonnonjäällä tuntui ihan mahdottomalta, että ei tästä ikänä mitään sen kummosempaa tule, että pidetään nyt vaan hauskaa. Mutta niinhän sinne sitten kävi, että 80-luvun puolessa välissä nousti liikaa ja ura jatkui sitten omalta kohdalta vielä sinne ensimmäiseen hopeeseen ja 89 ja pari vuotta sen jälkeen vielä. Helkovaaran Urpo, kun oli meillä toimitusjohtajana, niin Jupi osasi hakea oikeat henkilöt oikeisiin paikkoihin, eli hyvän valmennuksen ja samalla rakenti semmoisen joukkueen, millä on mahdollisuus menestyä. Ja siihen kun me lisätään vielä tuo, silloin ainakin oli tosiaan yleisö oli niin fanaattista Jyväskylässä, että tämän yhdistelmä oli se, mikä toi tuon menestyksen. Kyllä keskisuomalaisessa ja jyväskyläläisyys mulle on kaikki kaikessa, koska mä en ole muualla pelannut ja mä oon ollut pelkästään Jyväskylässä ja mun aikana valtaosa pelaajista oli Jyväskylästä ja Keski-Suomesta ja sitten pikkuhiljaa loppuuralla niitä rupesi tulemaan tietysti muualtakin, mutta kun se perusporukka oli Jyväskylästä, niin meillä oli omat tavat, omat vaatimukset, niin ne muut mukautui siihen, että me ei menty sitten niiden uusien muualta tulleiden pelaajien mukaan, vaan että sitä kautta mä uskon, että heillekin oli jopa keskisuomalaisuus jonkinnäköinen hyvä asia.